Morjesta. Taas mennään uudella autolla. Mulla on koeajossa nyt tämän Audi SQ8. Tuossa joku aika sitten, aikaisemmin viime syksynä mulla oli koeajossa Q8 50 e-tron. Ja nyt sitten nyt on sitten kyseessä malliston kallein versio koeajossa. Eli tämähän on kasvojen kohotuksen saanut e-tron, tää Q8. Eli niin kuin nimestäkin jo voi päätellä, SQ8 on Q8-malliston se nopein versio. Tästä löytyy 3 sähkömoottoria, 1 on tuolla edessä ja 2 sähkömoottoria sitten takana. Ja yhteisteho huimat 503 hevosvoimaa. Ja vääntöäkin löytyy lähes 1000 newtonia, 973 newtonia. Eli voimaa löytyy hurjan paljon tästä autosta. Ja tässä autossa vähän kaikki muukin ominaisuus on suurta. En tiedä, oliko sitten Audin insinöörien tarkoituskin laittaa kaikkea mahdollisimman paljon. On suuri koko, auto on lähes 5 metriä pitkä ja pari metriä leveä. Ja niin kuin äsken sanoin, tehoa löytyy, sitä on paljon. Akun koko, sitä on paljon. 114 kW akku, eli sitä löytyy paljon. Massaa löytyy paljon, tämä painaa reilu 2700 kiloa. Mutta sitten yksi niistä tärkeimmistä asioista, eli toimintasade, sitä ei ole paljon. Sitä on aika vähän. Näin talvisessa koeajossa ajotietokoneen lukema ei ole täyteen ladattunakaan juurikaan näyttänyt yli 300. 327 kilometriä taisi olla pohjat, mitä mä saanut aikaan. Eli pääsääntöisesti muuten se on pyörinyt vähän tosiaan ajotavasta riippuen, niin sen 300 kilometrin kahta puolta. Ja mun mielestä se on kyllä aivan liian vähän. Ja jos palataan vielä siihen tuohon viitaten, että mitä on paljon, niin kulutustakin on siis paljon. Mun tuossa ajotietokoneen pitkäaikaisella näytöllä muistissa 553 kilometriä tullut ajettua sen mukaan. Ja keskikulutus 32,7 kilowattituntia 100 kilometriä. Eli kulutustakin on paljon. Mä tein sitten tämmöisen moottoritietestin tämän kulutuksen osalta, eli ajoin moottoritietä tasan 100 kilometriä tunnissa, tämmöisen 45 kilometriä. Halusin nähdä sitten, että millainen moottoritie kulutus tuli lentävä lähtö, eli auto oli, mä olin valmiiksi lämmittänyt, eli ajanut jo moottoritietä jonkun matkaa. Ohjelmakin oli valmiiksi lämmitetty, eli oli vaan pelkkää ajoa 100 kilometriä, niin kulutus oli 26 kilowattituntia 100 kilometrillä. Ja sekin on kyllä aika korkea lukema. Tosiaan auton ikä alkaa paistaa siinä, etenkin tuossa kulutuksessa ja toimintasäteessä. Ja se onkin sinänsä harmi, koska se on auton pois on ainut huono puoli. Että muutenhan tämä auto on todella hieno, hyvän tuntunen, se on hyvät varusteet. Koeajoauto on vielä höystetty lisävarusteella, noin 14 000 euron arvosta lisävarusteita. Kyseessä ei todellakaan ole mikään halpa auto, joten tämän tasoinen auto pitää ollakin hyvä. Mutta sinänsä todella harmillista, koska kun maksat kuitenkin pitkälti yli 100 000 euroa autosta, niin riittääkö sulle sitten talvikäytössä tuommoinen noin 300 kilometrin toimintasade. Itse koen kyllä, että se on jo liian pieni toimintasade, mutta koska samaa rahaa löytyy autoja, joissa on samat ominaisuudet ja jotkut jopa paljon parempiakin ominaisuuksia, missä on toimintasade talvella yli 100 kilometriä enemmän, että itse kyllä sitten ehkä kääntyisin mieluummin niin, että ottaisin sen 50 ja laittaisin siihen sitten vähän varusteita lisää ja siltikin säästyisi rahaa. Se on kuitenkin 40 000 euroa alkaen halven. Okei, tässä on paljon enemmän tehoja. Suorituskykyä on enemmän ja akun kapasiteetti on pikkasi isompi, mutta mun mielestä tässä ei tule semmoista merkittävää eroa perusmallin ja S-mallin erossa, niin kuin polttomoottoriautoissa tulee. Polttomoottoriaudeissa, kun perusmallista hyppäsi S-versioon, niin siinä tuli merkittävästi suorituskykyä lisää ja sporttista ajettavuutta ja vähän pörinääkin. No, sähköautoissa, kun sitä pörinää nyt enää ei ole ja sporttisuuttakaan näissä 2700 kilo painavissa autoissa, niin ei oo. Siinä varossa toi S-merkintä on vähän kyseenalainen, jos sitä vertaa näihin polttomoottoriin S-siin. Tämä on ehkä enemmän tämmöinen todella nopea Gran Turismo-tyyppinen auto. Ja tässähän on vähän erilainen tämä voimanjako kuin sitten siinä perus Q8:ssa. Se tunnetaan englanniksi nimellä Torque Vectoring. Eli tuossa edessä kun on yksi sähkömoottori ja takana molemmille pyörille oma sähkömoottori, niin se pystyy jakamaan sitä voimaa tarvittaessa kummalle takapyörälle haluaa. Ja näin ollen saa auton näppäremmin kääntymään mutkiin. Ja sen on tämmöisenä talvisena kuajopäivinä hyvin kyllä huomannut, että auto kääntyy kyllä varsin iloisesti mutkiin. Ajopuoli on erittäin hyvin kunnossa. Ajettavuus on kyllä näin talvisissa olosuhteissakin ihan kohdillaan kyllä. Että vaikka ajon vakautus viekin ja estääkin pahemmat luistot, niin silti tätä autoa pystyy kaasulla niin kivasti kaasua, kun painaa kaasupolinta, niin alkaa tarjoa tuota perää vähän niin kuin sivulle.
Ja sitten jos haluat vähän enemmän leikkiä, niin ajon vakautuksen saa kytkettyä napista kokonaan pois. Mutta jos et tiedä mitä teet, niin en suosittele sitä tekemään, koska tämmöinen iso möhkälle yhdistettynä sähköauton brutaaliin voimaan, se kun lähtee latikaiseen, niin sitä ei pidä edes vatanen käsissään. Mutta kaiken kaikkiaan hiton hyvä, hieno ja hyvä auto ajaa, kaikki speksit kohillaan, mutta toi toimintasade ja suuri kulutus pilaa kyllä muuten niin mainion auton. En kyllä nyt varauksetta laita tätä niin sanotusti jatkoon. Että jos tämän hintaista sähköautoa olisin etsimässä, niin kyllä mun täytyisi kääntyä tuohon EQE-Mersu. Mutta kiva kun katsoit tän videon tänne asti. Jos et ole laittanut Kaasulan kanavaa seurantaan, tee se nyt, niin pysyt päästä kartalla siitä, että mitä kaikenlaista muuta videoa tänne tehdään. Moi!